Talvella kosketusnäytön käyttö voi olla hankalaa, varsinkin pakkasella, kun ei voi pitää sormikkaita käsissä ja kosketella näyttöä. Mulla alun perin on ollut tällaiset hanskat, joissa saa peitettyä kylmällä säällä silloin, kun ei käytä puhelinta, sormet. Mutta se vaatii aina kikkailua ottaa sormi esille. Plus sitten peukalo on ollut umpinainen, tosi tässä ei enää. Niin ei ole voinut peukaloa käyttää. Mä ostin joku aika sitten Espritistä tällaiset kosketusnäyttöön sopivat sormikkaat. Täällä on tällaiset ihanat sydämet peukalossa, etusormessa ja keskisormessa. Tosiaan nämä toimii ihan vaan tällä lailla. Tietenkin sormeen laitettuna, mutta toimii niinku ulkopuolellakin. Tai sitten pitäisi toimia näin. Mutta tosiaan tämän ongelmana on se, että tämä kosketuspinta on tosi iso. Ja mulla monesti tulee sen sijaan, että olisin pyyhkäissyt, niin se onkin sit jostain syystä käsitellyt tämän klikkauksena, minkä luultavasti johtuu siitä, että tämä on tosi kova. En tiedä sitten pehmeneekö tämä käytössä, mutta nämä kerrat, mitä mä oon nyt oston jälkeen käyttänyt, niin ne on oikein kunnolla kovitetut. Vähän hankalia. Nyt sitten olen tehnyt ihan ikiomat ensimmäiset vanttuuni, lapaset, mitä ikuna halutaan kutsua. Ja mä olen tilannut sähköä johtavaa lankaa ja tehnyt tänne etusormen kohtaan nyt tässä tällä hetkellä on ainoastaan niin tällaisen pienen pisteen, joka sitten on erittäin näppärä puhelinta käyttäessä. Ei tarvitse kuin pyyhkästä, voila. Kun painaa, lähtee käyntiin ohjelmat oikein nätisti. Ja sitä ei tarvitse tosiaan lankaa olla kuin ihan tuollainen pienen pisteen verran, että pystyy sitten kohdistamaan kaiken haluamalle kirjaimelle esimerkiksi tai johonkin juuri tiettyyn kohtaan. Ja nyt vaan sitten hanskat käyttöön ja katsomaan, että miten sitten jatkossa tämä toimii. Mut ainakin näin alussa kokeiluna tämä toimii loistavasti. Ja kun se on tällainen hyvin pieni piste, itse asiassa riittää vielä pienempikin, niin se ei tunnu mitenkään kovalta kädessä, eikä sitä edes huomaakaan. Moi moi!